No se on morjentes, mitä kuuluu. Toivottavasti kaikki hyvin. Mä oon just menossa tonne Freskalle. Tuo menee Janne. Eli mä oon menossa vähän puhuttua tavoitteista, niiden merkityksestä. Ja katsotaan, jos saadaan jonkunlainen video tästä tehtyä. Ja mulla ei hirveet ole mitään skriptiä tälle nyt. Mut toivottavasti saadaan jonkunlainen video, jos muutkin saadaan muunlaisia videoita. Ja siellä näkyy oikeastaan Freska näkyy siellä. Yes, that's what's up. Sinne mennään seuraavaksi. Laitetaan kamera vaikka standille sieltä ja muut vastaavaa. Mä en tiedä, Hanna tuo sisällä hirveästi kuvaa. Yes, me tultiin tänne huoneeseen nyt. Siellä on Janne näkyy taustalla. Laitetaan kamera hakki tohon standille ja laitetaan homma rokkaamaan. Tosiaan mun nimi Nikoinen. Ja mä puhun tavoitteiden merkityksestä. Ja mä tuntun tapaa puhun ihan tavan mulle ominaisia tapaa. Ei tosi rennosti. Ja mä en ole tosiaan mikään ammattipuhuja. Ja sillä tosiaan mä oon Janne kanssa tunnettu pitkään jo skelemisen kautta. Mistä on ne pyysi mulle tänne semmoiseen ok. Miksei. Mä oon harrastanut pienestä pitäen kaikenlaista. Skedeisiä, kun mun ensimmäinen harrastus muussa, tässä on ensimmäinen harrastus karate, sitten on jääkiekko, sitten on nyrkkeily, ja ties mitä, mutta sitten skedeisiä on sellaisia elementtejä, jotka on muualle kaikista parhaiten. Ei muun muassa semmoisen tosi vapaata juttu, sinne tulee silmiä siellä valmentajaa, ja mä teen sitä itse niin paljon kuin haluun, niin vähän kuin mä haluun, yms, missä mä haluun, ja näin poispäin. Se on tosi semmoista, sitä kautta mä vaan semmoista tietynlaista itsensä johtamista sitten kehittynyt, jos mä en ole ikinä semmoisen ajattelun, mutta tavallaan mä oon päässyt ymmärtää, että mä vanhemmille asioita, mitä kautta se on myös oppinut, niin se asia kesi semmoinen juttu. No sit mä tosiaan Suomesta ruokistuu jonkun verran, niin sit olen tosiaan käynyt myös ulkomaakin monessa eri kisoissa, niin sitkin pärjännyt. Mut sit tää on semmoinen monesti, jos ollaan Suomessa, niin tavallaan jengi ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Käytä, jos joku suomestari jossain, ja varsinkin jos puhutaan sitä yksilölajista, niin silloin se yleensä oot ihan hyvä siinä. Ja ok. Niin, kyllä. Ainakin parempi kuin muut. Niin, kyllä. Joo. Ja ensimmäinen kirja on vuonna 2017, ja sen takia olen ensimmäinen, ja se on tosi mun ensimmäinen, ja mä aion niitä tulossa lisää. Ja sitten oikeastaan ehkä voisin ajatella, että tässä on tavallaan lähtenyt noin kolmonta vaan semmoista uusta nuorempaa Nikoa. Sitten tästä, mistä tästä eteenpäin tavallaan tulee sitä vanhempaa, niin mua ei tavallaan mihin musta enemmän kiinnostus on vaan mennyt sitten tavallaan ajan kanssa ja silleen sitten. Jonkun vuosi yritystoiminta on ollut 10 vuotta. Se on ollut teksamisesti harrastellut, puuhastellut aikaisemmin, silloin olisi 10 vuotta sitten ollaan toiminut, ja sekin on ajattelen siitä, ei silloin olisi kerennyt, jos mä haluaisin tehdä omia graffoja ja tämmöistä. Mä oon tilalle, että jos on omia dekkejä, iskyn niin omia graffoja ja sitten brändit ostanut niitä. Ja niin kuin tänäkin päivänä monen paikki Jannekin ostaa, mutta monesti niin dekkejä ja näin poispäin. Se on semmoista enemmän ollut silloin. Mä oon aina kokenut, että paras oppimistapa on, että vähän vaan tuunaa sitä. Mä en ole sille, että kyllä mä toki kirjoitua ja näin poispäin, mutta sitten se paras on tullut sen tekemisen kautta. Et ei kannata sille ehkä miettiä, että ehkä toki mulla on töissä tavoitteet. Mä oon laittanut tavoitteet kaikkea, mulla on vaan harrastus ollut tavoitteita. Ihan muuta vaan, minkä mahdollisimman perhe joskus olisi. Niin kuin haluaisin mua asua täällä Suomessa, voisin mua mahdollisesti mua vaikka kämppiä eri puolilla maailmaa, näin poispäin. Niin kuin, ja semmoinen on ihan mahdollista, jos vaan teet sä juttu se eteen koko ajan. Ja jos on niin kuin tavoite, mä nyt annan vaikka esimerkki, joka helppoa ymmärtää, kun okei, mä olisin vaikka harjoittanut täysin nyrkkiä, mä olisin vielä, että okei, mutta mä olen mielestä nyrkkeydessä. Sitten jos on mun tavoite, sitten mä olen tosiaan paljon tehdä valinta, jos vaikka sellainen tavoite, että mä haluan tehdä, että mä olisin tavoite täällä näin. Sitten sä tulee tai esimerkiksi vaikka perjantai Janne soittaa, että hei, tiedätkö sä vaatit sut baariin, tiedätkö sä ja messiin. Sitten mä olisin mun tavoite siellä, että mun maan mielestä, että mä olin silleen, että hei, viekö tää muista mun maan mielestä tullut kohti vai ei. Sitten mä olisin, että no ei tosiaan vielä. Sitten mä olisin, että ei Joni, sori, ei meitä ei kyllä lähde, että mulla on 3 treenit, että mä lähden lenkkiä heti aamusta. Et sitä mä tavallaan viittaan, ja mä sanon vaan tämmösen joku myrkkyä esimerkki tai ihan mikä, se on vaan tosi konkreettinen, mutta se on vaan sama missä muussa jutussa, vaikka myyntiin liittyviä jutuissa, ihan tavallaan missä vaan. Mutta jos on se, niin se tavallaan helpottaa niin paljon tosi paljon semmoisia tietynlaisia valintoja tekemistä. Kuitenkin päivittää tehdä erilaisia valintoja. Ja sitä kautta vaan sitten hommat menee johonkin suuntaan. Sähän voi saada monesti aina tavallaan viittäri asiaa. Se on ehkä se yksi asia. Sitten sehän sulkee myös tavallaan monia asioita pois. Ei vaikka nyt siinä äsken esimerkiksi, että se sulkee. Mä voin lähteä vaikka juhliin koko ajan, jos mulla on joku semmoinen tosi vaikka renki koko ajan tai jotain fyysistä tehdä sen jatkuvasti. Koska nehän ei tavallaan toimi keskenään. Ja yleisesti, että skidi voi toimia vielä, mutta ainakaan vanhemmin sitten, koska kuitenkin fysiikka on erityyppinen. 20-vuotiailla vaikka 30-vuotiailla. Et just näitä, mitä jos vähän viittasin, että jokaisella on vähän omia juttuja, toinen niin sitten mitä, ei ole mitään oikein tai väärä. Joku toinen juttu on tärkeämpi, joku arvostaa jotain muuta asiaa enemmän kuin toista asiaa, ja se on niinku just näin, että et siinä ei ole mitään oikein tai väärää. Et kunhan tavallaan ei ole mitään tyyliä, kun et haluaa huumekauppias, mistä vaikka ei välttämättä tulisi jotain niinku positiivista ympäristöä, mutta se on niinku hyviä positiivisia juttuja, niin sehän on niinku hyvä juttu vaan.
jostain on myös huoli semmoinen tutkimus, niin tämmöiltä olisiko 86 ihmisiltä, jotka olivat jo vanhainkodissa, niin sitten niin kysyt just, mitä te kadutte eniten elämässänne. Niin siinä on just, sieltä nousi tosi paljon semmoisia asioita, että ne on tehnyt jotain asioita, mitä ne oikeasti olisi halunnut tehdä, ne on riittävästi tehnyt sitä, koska niitä on esimerkiksi pelottanut joku se asia, tai ne ei ollut tarpeeksi käynyt vaikka, että olisi halunnut vaikka käydä juhlimassa enemmän, mutta sitten ne on tehnyt sitä. Ihan normia asioita, missä toi syystä tai toisesta vaan niitä ottanut. Sitten ehkä myös se oli tavallaan semmoinen, että vaan rahaa liittyvä asioita oli myös, että ei ole vaikka yhtään pystynyt rahaa ikinä sivuun juurikaan, että saatikas mitään sijoittanut tai mitään. Että semmoisia siellä niin nousi tähän, että ehkä viittaan tommosia asioihin tässä näin. Nää tavallaan, nää ei mitään semmosia, että nää kaikki asioita on just niinku näin. Että mä puhun tavallaan siitä, mitä mä oon ite näitä tavallaan ajatellut ja mun oman toiminnan kautta. Sitten teille varmasti voi joku juttu toimia, että voitte ehkä jostain mitä mä sanoisin, että ei toi ei kyllä, että se mulla on yhteyttä. Se on ihan fine. Vähän sama kuin vaikka kuuen mukaan tai kirjoja. Mutta totta kai siellä on aina semmoista samaa juttua, että tosta mä kyllä dikkaan, mutta ei se tarkoita sille, että ei kukaan ole semmoinen tietäjä kaikessa. Ja mä saan kyllä jotain niitä kipeä, jotain semmoisia, mitkä vie sitä vasta mun juttu seuraava tasoa, sellainen koivalluksen. Ja tässä mun puheessa voi ajatella teille semmoisia, että se voi olla tosi paljon tai hyvää, ehkä kautta sille, että on hyvä, että jotain. Tässä voi olla myös semmoista, että näin mä kyllä samaa mieltä, mitä tämmöistä. Eikä tässä ole siitä kyse, vaan tässä on kuitenkin siitä, että siellä voi tulla joku semmoinen nugetti teille sitten, tai että saadaan semmoinen immokki, että hei, oikein nyt tämmöisiä, että ymmärrän kohtuus, jotain muuta vastaavaa, jos on jotain tämmöistä. Jos on oikeasti mahdollista, jos ajattelet asioita itsellesi, niin sun on aika yleensä meidän mahdollista saada myös sitten, että sun tavallaan mielikuvitus ei välttämättä anna sun ajatella semmoista, niin kuin se yhtä sitä realistista ajattelee, että mitä sun ei ole mahdollista periaatteessa niin saada aikaa. Jes, siinä oli semmoista puhetta ala OJ, ja katsotaan saatiin video, tai todennäköisesti saatiin, jos näette tämän videon. Ja tämmönen pikku yhdyt rento video, mut oli rentoa käydä freskäinkillä, vähän juttelemassa, puhumassa, keskustelemassa ja näin poispäin. Hyvä meininki freskalla, hyvä jengi. Ei oo ihmekään, että firmaa menee hyvin. Mut ei kai siinä. Oi, kiittää, kuittaa. Mennään seuraavassa videossa.